Kyllä mä vaan Pekka Kolarista, koneurakoitsija vuodesta 2001. Tässähän on mulla kotitila nyt ja kolmatta sukupolvea tässä touhuta. Pikkuhiljaa muuttunut metsätilaksi. Toiminta-aluehan on tässä Tornionjokilaaksossa. Torniosta lähdetään liikkeelle ja mennään tuonne Kittilähän saakka. Siinä on 5 kunnan alueella DT-levitystä suoritetaan maatiloille. Ja talvella sitten pyöritään 2 kunnan alueella lumitöitä tehdään. Toimintasää on semmoinen 60 kilometrin säteellä pyöreästi tästä. Sonteereltä on ainoastaan tämä 6R250 ja vuokralla on sitten tuossa vanhempi kone maatilalta niin 6830. Maanviljelijöiltä tuli hyviä kokemuksia siitä tuotteesta. Pelaa hyvin, on varmatoiminen ja varaosahuolto, joka on hyvinkin tärkeä täällä pohjoisessa, että se pelaa. Niin en ole pettynyt, että toinen yksikkö on jo menossa tuossa. Etelisellä ajettiin se 10 000 tuntia ja remontit oli vähän, että seisontapäiviä ei juurikaan tullut. Jos osia tarvii, niin lakkaa pään Pekka pellosta touhua niitä, että tässä oli pikku vikaa nyt alkuviikosta, niin vuorokaudessa tuli osaa ja saman tien paikoilleen, niin homma jatkuu. Ja suuri kiitos Vihurin jälkimarkkinointiin. On kyllä varaosapuoli kondiksessa ja huoltopelaa. Niitä on ollut joskus niitäkin merkkejä, joissa se ei ole pelannut, niin se alkaa verenpainetta nostattaan, kun pitää surakoida ja kone ei ole kunnossa. Kyllä hätyy sanoa, että harvalla merkillä taitaa olla juuri noin hyvää varaosapalvelu, että vaikka tuntuu väliin, että saattaa olla keskusvarastolla jopa tuolla Euroopassa osaa, niin se ei kauan aikaa mene, että se on täällä. Semmoinen ajajan kone saapii sanoa, että sitä on helppo niin lähteä liikuttelemaan ja käteen sopiva on. Eikä minusta ole semmoista tyhjänpäiväistä tingentangelia. Onhan siinäkin paljon, mutta se on melko selkeä. Jos siihen tulee joku uusikin kaveri, niin ei sitä tarvitse niin paljon opastaa, se pääsee jo liikkeelle sillä. No traktorin kanssa on ihan mukavasti yhteistyötä, että sieltä löytyy neuvoa ja myyntimiehet ja huoltopäälliköt kaikki on tullut tutuksi. Ainahan sitä jotakin pientä on, niin täytyy kysellä ja aivan mukavasti on ottanut koppia aina asioista, jos on jotakin tullut mieleen. No luottamus, se on niin kuin varmasti se tärkein asia. Että jos ei ole luottamusta, niin harvoin sitä on yhteistyötä.